Moikka vaan kaikki, täällä taas Joona, ja vitsi mä tykkään tämmöstä mukavista viikonlopuista, kun saa olla vaan löysissä vaatteissa ja varpasillaan kollareissa ja kaikkea. Se on aina yhtä parasta ja silleesti tosi tärkeä info. Tässä videossa mun on tarkoitus puhua aivopieruista, ja mitä mä tällä tarkoitan lähinnä se, että kun aivot täysin tilttaa ja heittää jotain aivan typerää kamaa. Ja hyvä esimerkki on vaikka, että eräällä maata näkyvissä keikalla, joskus aikana kun mä vielä veivailin ja esiinnyin sen avulla, niin multa otettiin haastattelu alussa, mutta mä unohdin, että mikkiin pitää puhua. Tässä pätkä. Puhunko mä tähän? Joo. Puhu siihen. Joo. Mä en vieläkään täysin ymmärrä, että mikä ihme mun aivoja vaivasi tuolla hetkellä. Yksi tämmönen klassinen aivopieru ainakin liittyy sähkölaskuun. Mun iskätyyliin kysyi yksi päivä, että onko mä muistanut maksaa Rovaniemellä mun sähkölaskut. Ja sen jälkeen mä jotenkin hämmenyin. Mä täysin niinku pysähdyin. Mä koko ajan ajattelin mielessäni, että mikä ihme sähköpostilasku, että mitä se sillä mahtaisi tarkoittaa. Ja mä niinku funtsinut yhtään sillä hetkellä, mitä se tarkoitti. Sit se koko ajan toisti sitä, niin, ootko maksanut sähkölaskua? Mä olin sitä, että mitä se tarkoittaa, että tuleeko sähköpostiinkin laskuja? Mä ajattelin mielessäni, että hei herra jumala, en mä 2 vuoteen mitään sähköpostilaskuja maksanut. Ja sit sen jälkeen jossain vaiheessa mä vaan tajusin, että vitsi mä oon idiootti. Totta kai tarkoitetaan sähkölaskua, eli maksetaan sähköstä laskuja. Ja en mä tiedä, sillä hetkellä mun aivot vaan heitti jotain hyrrää. Etenkin mun kaverit ja perheenjäsenet tietää, että mä sekoitan tosi paljon jotain sanoja. Tai sitten mä ylipäätään tiedän joidenkin sanojen merkitystä. Esimerkiksi karkki. Täällä Pohjois-Pohjanmaalla mä oon oppinut sanomaan karkkia esimerkiksi karkki, karsu, mässy, kompiainen. Mutta mun mielessä oli vielä yksi 5., joka ilmeisesti minä olin maailman kaikkeuden ainoa ihminen, joka luuli, että se tarkoittaa karkkia. Mutta se oli römsä. Ja me oltiin meidän keittiön pöydän ääressä pelaamassa jotain lautapeliä, siinä oli tyli mun siskoa ja pikkuveliä ja tämmöstä. Ja sitten yhtäkkiä kun siinä oli karkkipussi pöydällä, niin mä olin vaan sillai, annapa vähän sitä karkkipussia tänne päin, niin mä otan tuosta tommosen römpsen. Aivan niinku normaalisti, aivan piattoman spontaanisti. Kaikki hiljeni pöydän ääressä, kaikki vaihtoi semmosia katseita. Ja sen jälkeen aivan tajuton nauru kohtaus alkoi kaikilla. Kaikki oli sillai, mitä sä Joona sanoit? No mitä, mä halusin vaan römpsää ottaa tuosta. Ja vielä tänäkin päivänä tästä asiasta nauretaan ja tälläkin hetkellä emppuna on ratolla vessassa, mä kuulen sut. Mut kuitenkin, siis mä saan aina kuulla tästä jutusta, mutta tämän jälkeen olen oppinut, tää römpsä ei tarkoita karkkia, se tarkoittaa jotain aivan muuta ja jotain niin yhtä rumaa, että no joo. Sitten toinen käsittämätön aivopieru mun päässä yhdestä sanasta, mitä mä en tiedä mitä se tarkoittaa, on äpärä. Mä siis tyyliin sanoin mun siskolleni, että sä oot kyllä tommonen äpärä. Sitten kaikki pöydässä oli vähän sillä vakavoitu tyyli, että toi oli kyllä aika julmasti sanottu. Sitten mä mietin, että come on, että mitä pahaa tossa nyt oli. Mutta ongelma oli siinä, että mä luulin, että äpärä tarkoittaa samaa asiaa kuin ärhäkkä. Mutta ilmeisesti äpärä tarkoittaa, mun oli pakko kaivaa se Urbaanin sanakirjasta, äpärä on halventava nimitys aviottomalle lapselle, eli lapselle, joka on syntynyt avioliiton ulkopuolella. Enhän minä tiennyt tämmöstä pätkääkään. Totta kai se oli loukkaava siinä kontekstissa, miten mä sanoin sen tyyli siskolleni tai jotain, mutta come on! Mä luulin, että se tarkoitti ärhäkkää, koska äpärä, sehän kuulostaa kivää samalta kuin ärhäkkä, niin nehän menee vähän niinku risti ristiin ja rasti rastiin. Tuli taas hyvin ilmastu. Yksi aivan käsittämätön aivopyörä liittyy Kaija K:n Tuulikello-biisiin. Ja mä oon monesti sanonut videoilla, että Kaija K on mun kaikista suosikein artisti. Se on ollut aivan lapsesta asti. Kaija K on maailman ihanin nainen. Sori! Mut kun se on! Mutta kuitenkin, Tuulikello on Kaija K:lta yksi mun lempparin biisejä. Mutta mä oon aina vähän aavistuksen sen kertosäkeistön laulanut väärin. Kertosäkeistössä lauletaan, olen hetkisen ajasta irrallaan, kun tuulikello soi, siirryn sen aikaan. Se ohjaa leemahti käskyllään, hiljaisella helinällään. Mutta miten Joona oli laulanut tämän viimeisen? Mä olin aina laulanut hiljaisella elimellään. Mä aina fiilistin tyli autossa, kun mä kuuntelin tuulikelloa hiljaisella elimellään. Sit joskus tyli mun pikkuveli oli vieressä ja kuunteli, anteeks mitä sä lauloit just tuossa? Ja sit sen jälkeen vasta mä tajusin, että aivan! Se on helinällään, koska lauletaan tuulikellosta, ei hiljaisella elimellä, jota mä aina olin miettinyt, että mitä ihmettä se tarkoittaa sillä. Elimellään se voi pelkästään viitata, you know. Mutta niin, sen jälkeen kaikki vaan teki järkeä, ja mä oon koko ikäni laulannut yhtä mun lempparibiisiä väärin kertosäkeistössä. Toivottavasti kovin moni ei oo kuullut sitä. Nice. Ah! Säikäi!
kuitenkin tää video alkaa olemaan tässä, ja ennen kuin mä kuvasin tää video, mä mietin hirveän tulisesti, että mulla on tullut elämäni aikana niin paljon aivopiedoja, että koita nyt Joona muistaa edes jotain niistä. Ja tässä oli siis nää, mitkä mä muistin, mutta mä luulen, että mä joskus saan tehtyä tyyliin lisäosaan tälle, koska näitä on mun elämäni aikana ollut niin käsittämätön määrä. Joten mielellään jaan ensi kerralla myös lisää, kun näitä tulee mieleen. Mutta kuitenkin, sellainen oli tää video, ei mitään hajua, mikä tulee olemaan ensi video, onko se sitten sketsiä tai vaikka yllättävästi pelivideo tai jotain. Kuitenkin, me palataan seuraavan videon ääressä ja toivottavasti jaksat odottaa siihen asti, koska siihen asti se on mun puolesta. Moro vaan kaikki, palataan, pitäkää huoli itsestänne.